damage here. Just the way it should be. Pääsitkö sä mukaan siihen ihan... Jaha, joku hyökkää mun niskaan ennen. Tänsit vaan. Sain. Tää tulee koko ajan. Mihin sä asti sä menit? Mä juoksen täällä perässä. Me tultiin hienosti junakyytissä. En mä kyllä tollain tehnyt tätä tehtävää viime. Niin joo, tää tulee tähän Autoshopilla asti tää juna. No joo. Ai sä ammut vähän tuolla. Kyllä siitä jo mahtuu. Se on tää se paikka mihin mä lopetan sit nauhoittamisen kollaan. Päästään täältä. Muuta päästä, ei muuta päästä. Entäs tosta roskista? Tosta tästä pääsee tosta tolpa. Mennään vaan. Born to serve. Yes, sir.